tervehdys. Tultiin etätöihin tänne Helsingin keskustaan ja vähemmän täällä on ruuhkaa kuin uimarannalla konsanaan. Täällä Helsingin senaatin torilla on työpisteet sijoiteltu mukavan väljästi, sillä täällä pyritään rajoittamaan intersektionaalinen vuorovaikutus mahdollisimman vähin. Sain alkuviikosta kirjalliset ohjeet jalkapallokatsomossa käyttäytymiseen. Siellä taas vierekkäin saavat istua ainoastaan samaan ruokakuntoaan kuuluvat. Siinä mielessä täällä terassilla on väljemmät säännöt, sillä ei täällä kukaan käy kyselemässä, kuka istuu kenenkäkin sylissä. Kuinka moni muuten on lukenut sen hallituksen kuuluisan tasa-arvo-ohjelman, josta on viime päivät kinasteltu? Minäpä luin, siinä on 42 sivua ja yhdelläkään sivulla ei kertaakaan mainita sanaa feminismi. Sana intersektionaalinen siellä kyllä mainitaan 9 kertaa, joten pitäisikö tästä nyt päätellä sitten, että ongelma ei olekaan se intersektionaalisuus, vaan se feminismi, mene ja tiedä. Taas tuli uusia gallupeita Ylen tutkimuksessa tai kyselyssä. Juuri mikään ei ole muuttunut ja tästä saavat taas uutta vettä myllyyn ne, jotka sanovat, että miksi näitä pitää tehdä kerran kuussa näitä kyselyitä. No, tähän on tietysti helppo vastata, että siitä nyt vasta mekkala nousisi, jos yhtäkkiä ei tehtäisi, kun niitä nyt kuitenkin ainakin koko tämä vuosituhat on kerran kuukaudessa tehty. Että mitä salaamista sitten olisi, jos ne yhtäkkiä lopetettaisiin. Se tästä gallupista voidaan toki todeta, että puolueet ovat ihan samassa järjestyksessä, missä ne olivat vaaleissa vähän yli vuosi sitten, niin ei kai tästä ainakaan uusista vaaleista kannata ruveta näillä käppyröillä ihan heti puhumaan. Paikallisuutisia. Turkuun kuulemma valmistuu uusi kävelysilta, joka jos hyvin käy maksaa alle 20 miljoonaa euroa ja kun se on valmis, niin turkulaiset pääsevät rautatieaseman kohdalta kipittelemään kätevästi radan yli. Kotkassa puolestaan samalla rahalla on tarkoitus tehdä kokonaan uusi tapahtumakeskus ja siihen yhteyteen myös uusi koripalloareena. Eläköön se pieni ero. Ylöjärveltä kerrotaan, että paikallinen orkesteri on puolen vuoden tauon jälkeen palannut treenikämpille, mutta akutehtaalta tihkuneiden tietojen mukaan luvassa ei ole mikään uusi normaali, vaan se vanha. Hyviä uutisia. Maailmassa on nyt 6,1 miljoonaa koronasta toipunutta ja meillä Suomessakin vähintään 6700. Ja mikä parasta, tehohoidossa ei koronan vuoksi Suomessa ole enää päiväkausiin ollut ketään. Siis pysykää turvassa.